Tytöt tulee. Mitä? Tuleeko se joku jätkä? Mun on pakko myöntää, kun luet mulle kortteja. Ei mä mennytkään uimaan. Et en oo siinä. Mä aloitin kirjoittaa sitä. Vai jossain vähän korkeamman. Koska aiot kertoa Sanni. Ja mä laskeudun. Mä jotenkin huolissani isästä. Hän on mennyt tässä kirjoitusprosessissa jotenkin. Se puhuu siitä niin kuin se olisi totta. No mitä jos se on totta? Onks toi tarttuva? Nähdään teiltä. Me 3 ollaan ihan ilmaa. Eikö tekin ole vähän liian nuori Danilla? Ei olla. Sitä paitsi kyllä Jasper. Sun pitäisi olla varovainen. Mä luulin, että et sä koskaan kysy. Miten te oikein tapasitte äitin kanssa? No niin kuin oikeesti. Mä rakastuin ihan päätä pahkaa. Pelkkä pipo päällä se on muodollisuus. Norjalaista puuta, tätä on onnellisuus. Meinaatko, että mä ne omasta päästäni keksin? Isä, sä oot kirjailija. Kyllä siitäkin melkoisen kirjan sais. Nynnyn siitä ei ainakaan tulisi.